Katsotaanpa mitä tässä mökkiloukussa näkyy tämä verkkokopin sisällä. Tässä näkyy jo riistakamerassa, että kärppä kävi kerran pyörähtämässä. Katsotaan koko. On jäänyt satiin. Mikä vastuu? No. Hankala aukasta lukkoa heilläkin. Sitä paitsi se oli väärä avain. Tämä on oikea. Joo. Niin. Kettuloukku ja keinolautaloukku, missä on raudat. Ja jos on elävänä pyytäviä, mutta tuossa on jalmareitakin minkin pyyntiä varten, että tämä on nyt se, täällä näköjään oravakin käynyt. Katsotaanpa mitä täältä löytyy. No niin. Se mikä kamerassa näkyy, niin oli myös tarttunut sitten. Jees. Eipä irrota. No niin. Olympialaisessa tuli äsken yhdistetyn parisprintissä niin hopeaa. Puolella sekunnilla hävittiin norjalaisille kulta, mutta hyvä se on sekin. Katsotaanpa onko siitä onnesta riittänyt vaikka mullekin. Tyhjää näyttää tuo loukku. Joo. Joo, mulla on tässäkin tämmönen loukku. Että pitää tukkia tämä reikä ja tehdä tuonne uusi aukko, niin saapii sitten ei ole sitä vaaraa niin sen edellisen näärän kanssa, että se sitten jäisi puolet rohosta tuohon ulkopuolelle. Mutta no se on kesän asioita. Täytyy käydä silloin. Tässä olisi nyt tälle talvelle uuden loukun tarkistus. Kunhan näkyykin. Mutta ei ainakaan pilkota tuolta suuaukosta mitään. Eikä ne ole raudat lauennut. No, tämä on nyt se loukku, mihin tuli viimeisin näätä ja tosin laitoin sen tukin tuon reijän eteen yläreunaan kolon. Niin nyt saapi nostettua vain ylös tuosta. Ja siihen missä tämä oli aiemmin, niin siihen vein vain kylmästi uuden loukun ja toin tämän eri paikkaan pyytän. Mutta katsotaanpa, ei ainakaan tällä kertaa tarpeen. Siellä on pyyrroippeita muistaakseni tuolla sisällä. Syöttelläköhän yhden näkyy tuossa suuaukollekin laitoin. Mutta katsotaanpa. Onko seuraavalle loukulle. No ei tämäkään lauennut. Tässäkin on vähän fiksaamisen paikka. Aika lyhyt on tuo väli, että siinä on vaara jäädä näitä taas ulos osittain roikkumaan, mutta se varmaan pystyisi, jos katkaisee jotenkin tuosta kohdasta ja yläosa vain pulttaisi kiinni, että se on tämä alaosa, mikä vain irtoaisi sitten.
varmaan aika helppo olisi korjata tuo. Mutta sepä on kans ensi kesän hommia sitten. Ja näyttää, että olisi lauennut tuo. On se lauennut. On. Tää jälkeä on jäniksen jälki. Katsotaanpa. Onko täällä varmaan kärppä? Ei pilkistä yhtään mitään tuosta. No niin. Saattaa seuraavakin tietä olla. Ja täällä ei ole mitään. Joku siinä on laukassu. No voi. Miten nuo viiksekki on mennyt noin? Joo, se on varmaan kärppä tai orava, että se on jotenkin vain toiseen viikseen osunut ja laukassa ja sitten se on mennyt tuolla lailla vituralle. No, säikähtänyt ainakin, kun ei ole pyyrroi pekkelevan. Leukarintaa kohti uusia pettymyksiä. No niin, tässä olisi eri kohe nyt tässä vaiheessa. Tässä pihapiirissä on pyörinyt yksi kapinen kettu ja tässä laitoin nyt tämän Granlundsin mäyräloukun tähän pyytin, että jos se sattuisi olemaan sen verran nälkäinen, että se menisi tähän, erehtyisi menemään tähän loukkuun. Jaha, se tuo tipahti. Joo, se on nyt laitettu jo virreeseen ja siinä on vähän sammata tuossa pohjalla ja lauta on tuolla alla. Tämä on todella tukevassa asennossa nyt, että ei heilaha yhdestäkään askeleesta ja perällä on sitten syöttinä jäniksen raato, mikä oli jäänyt auton alle ja sitten tuolla on viime kesäisiä edellisiä syöttiahvenia, mutta eipä niistäkään varmaan haittaa. Tuolla näkyy olevan syöttilukko muuten auki. Jaha. No, täytyy laittaa se kiinni vielä muistaa laittaa kiinni, mutta tämmönen tällä kertaa, että toivotaan, että menisi se kapikettu loukkuun, niin sais pois sen pyörimästä tästä. Tässä on ollut ainakin 2 eri kettua, mutta toisella niistä on selvästi kapi. Niin ainakin jos sen sais erehtymään menemään tähän. Mutta no, aika näyttää. No niin, pieni päivitys siihen kettuloukun tilanteeseen, että tähän se viimeksi laitettiin. Mutta ne ei käynyt tässä ollenkaan ja epäilemättä tämä ressuk oli tässä loukun sivulla. Niin se justiinsa on tämä, mitä se nyttenkin tekee tai teki ainakin äsken. Että kun näin tuulisempi keli, niin se heiluu siinä vieressä ja varmasti sen verran säikyttää. Just kun se tekee. Niin se varmasti laittaa ne elukat niin epäluuloiseksi, että eivät mene. Ja tosiaan tämähän laitettiin pyyntiin yhden kapiketun takia, mutta
seuraavana yönä tuli isän riistakameraa kuvia. Tässä oli aivan tässä vieressä käynyt 2 supikoiraa. Niin nyt katsottiin vähän parempi paikka pikkasen sivummasta tuosta. Tuolta ne ilmeisesti tulee tänne. Niin tuohon laitoin kuusen perseelle tämän kaivoin kuopan. Tai kolon siis. Tästä lumivallista. Ja laitoin tähän pöytään. Se on aika tukeva nytten. Tukeva pohja tuossa. Siinä on sammalta ja kaikkea muuta eessä pehmentämässä sitä ketuja supikoirien askellusta, että ne menisi tuohon perälle asti. Ja tämä on tosiaan tuo Granlundsin mäyräloukku. Hommattu tähän hommaan, tätä hommaa varten nyt, että saisi kettuja pyytää. Ja toki nyt sitten näitä supikoiria, kun niitä kun kerta tänne ihan pohjoisemmassa tullut kanssa. Tämä on nyt aina täällä ollut tuommoisena satunnaisina vierailijoita, mutta tämä parisko tuntuu nyt siltä, että ne on ihan tässä lähialueella pyörineet koko ajan. Niin. Että jos niitä saisi nyt edes toisen jäämään ansaan. Ja tuolla perällä siellä on, niin kuin näkyy valkoista, se on jäniksen raatu, mikä oli jäänyt auton alle, siitä puolikas tai 1/3 suurin piirtein. Ja sitten siellä on metton roippeet ja sitten siellä on ahvenia kanssa jonkun verran. Luulisi olevan kyllä semmonen ruokakompo, että pitäisi kyllä ainakin niiden supikoirien ruokahalu herätä. Ja mulla on vielä riistakamera tuossa sitten kuvaa tätä, niin saapii sitten tästä nyt. Saapii tästä sitten dataa, että käypikö ne edes tässä pyörimässä. Että tuossa kun se oli tuon veneen vierellä, niin siinä mulla ei kamera kuvannut sitä. Mutta nytten laitoin tätä varten kuvaamaan. Ja toivottavasti menisi nyt joku niistä. Ei ne supikkaan ole kyllä hyviä. Ollenkaan hyviä luonnolle ja vielä näillä korkeuksilla. Pois pitäisi saada, mutta sitäpä tulee videota sitten, jos saalista tulee. No niin, tämä pikkulinnut kertoi, että viime yönä on tainnut jotain eksyä loukkuun asti. Mikäs meiltä löytyy täältä? Siellähän se on. Terve. On ensimmäinen supikoira. Ja saa saaliksi. Ihan veikän näköinen kaveri kyllä. Täytyy sanoa. Ei se auta, kun päästään se pois päiviltä.